Ja oikein hyvää ja aurinkoista huomenta kaikille. Tervetuloa Capella julkaisuvebinaariin. Tilaisuus nauhoitetaan, nauhoite katsotaan sen jälkikäteen ja toimitetaan myös kaikille ilmoittautuneille. Kysymyksiä voitte kysellä tuolta hallintapaneelin questions-osiosta ja kysymyksiin vastaa sitten tilaisuuden jälkeen. Kesto on meillä noin 30 minuuttia. Ja tänään asialistalla, eli luonnollisesti käydään nyt läpi Capella-julkaisun uudet ominaisuudet. Ja sitä ennen kuin mennään tuonne ihan Housewifesin käyttöliittymän puolelle, niin muutama sana palkkaus.fi-palvelusta, jonne on tehty myös aika paljon kehityksiä, sekä sitten myös näytettävää ominaisuutta, eli vähän taustaa tuonne osakkaiden pakotetarkastukseen. Lopussa sitten vielä katsaus tuleviin julkaisuihin. Ja sitten julkaisun uusiin ominaisuuksiin. Eli tosiaan ihan kaikkia ei käydä tuolla tänään käyttöliittymässä katsomassa, mutta huomenna aamulla julkaistaan Housewifesin pääsivulla sitten lista kaikista uusista ominaisuuksista käyttöohjeineen. Keskitytään tuolla esityksessä aika pitkälle tuohon pääteemaan, eli isännöintiin ja vastike reskontraan. Sinne on tullut nyt sitten uusia massatoiminnallisuuksia. Käydään kuitenkin tuolla isännöinnin puolella myös vähän sitten näitä osakastarkastusta ja muita asioita. Asukassivuille on tullut uusia raportteja käytettäväksi taloyhtiöpään APIin uusia ominaisuuksia ja pankkipuolella käydään tänään katsomassa laskuttaja-ilmoitusta. Ja tuolla näkyy sitten myös muita kehityksiä, eli esimerkiksi veroilmoitus 25 luonnollisestikin sitten tehty ja Mylassa myös uutta. Ensimmäisenä, eli meillä on ollut jo käytössä meidän kumppanin kanssa yhteistyössä tuotettu palvelu, näitä palkkaus.fiin kanssa, jossa palkat ja palkkiot on pystynyt sitten hoitamaan suoraan sieltä Housewifesin työpöydän kautta selkeästi eteenpäin. Mikä siellä sitten muuttuu, niin meille tulee käyttöön nyt uusi suora maksukanava. Eli jatkossa ne taloyhtiöiden palkat ja palkkiot maksetaan suoraan taloyhtiön pankkitililtä, joka määritellään nyt sitten myöhemmin Housewifesin puolella. Eli enää niitä palkkoja ei tarvitse maksaa sieltä ostolaskulla ennen kaikkea sen asiakasvaratilin kautta. Tämä tuo huomattavasti parannuksia siihen itse prosessiin ja nopeutusta, eli tämä asiakasvaratilin pois jääminen myös mahdollistaa sen, että jatkossa ei tarvitse enää vuosittain tehdä tätä asiakkaan kyselyä siellä, joka vie melkoisesti aikaa. Ja kuten mainittua, ne maksut lähtee nyt suoraan sieltä palkkaus.fiin kautta, eli tietysti palkkapalkkioaineiston osalta on tärkeää, että ne saadaan maksuun siellä palkanmaksupäivänä heti. Ja myöskin sitten kaikki ne maksut ja mahdollisesti, jos siellä jotain virheitä tapahtuu, niin ne on ihan siellä Housewifesin pankkisovelluksessa nähtävillä. Tosin tulee automaattisesti Housewifesin kirjanpitoon ja nyt siellä on myös se palkanlaskelma liitteenä, toki ei sisällä henkilötietoja siellä liitekohdassa. Ja myös sitten automaattinen tiliointi on tässä osassa sitten mukana. Se maksukanavan muutos tehdään meidän nyt palvelun nykykäyttäjille vaiheittain, eli se tehdään meidän toimessa. Se vaatii pikkasen töitä, eli ne nykyiset vanhat kanavat suljetaan ja avataan ja totta kai tarkastetaan, että se vaihdos menee sujuvasti, ettei siellä ole mitään kesken. Joten sitä ei tosiaan nyt lähdetä heti tekemään nykykäyttäjillä, tehdään vaiheittain. Me tullaan tästä tiedottamaan toukokuun aikana ja katsotaan jokaisen kanssa se aktivointi sitten läpi, miten se tapahtuu. Ja vielä muutoksena, eli tämä mahdollistaa myös uuden selkeämmän hinnoittelun. Aiemmin se hinnoittelu on perustunut vähän sen palkan tai palkkion kokoon, jolloin ei oikein tiedä aina, kuinka paljon se sitten maksaa palvelu. Jatkossa siellä on yksi hinta, eli 9 € palkkalaskelma. Lisätietoa tästä palvelusta käyttöönotosta niin löytyy tuolta palkkaus.fi kautta Housewifes. Ja tästä hieman aasinsiltana kohta käydään vähän käyttöliittymässä, mutta otetaan vähän taustaa tälle osakkaiden automaattiselle pakotetarkastukselle. Jos avataan vähän tuota termistöä vielä selkeyttämään,
Eli KYKki sinällään on prosessi, jossa tunnistetaan ja varmistetaan asiakkaiden henkilöllisyyksiä. No miten se sitten liittyy tuonne isännöinti- ja taloyhtiöihin? Eli rahanpesulaki velvoittaa isännöintitoimistajaa tuntemaan taloyhtiön tosiasialliset edunsaajat, eli hallituksen jäsenet. Ja tämä meillä on jo ollut ominaisuus, eli tätä PEPpiä ja pakotelistoja voidaan seurata ja raportoida Housewivesin kautta, joko automaation tai sitten manuaalisen käsittelyn kautta. Toisaalta sitten pakotesääntely. Se ei velvoita isännöintiä, eikä se velvoita myöskään taloyhtiötä tekemään esim. Pakotellista seurantaa. Mutta se taas sitten aiheuttaa taloyhtiölle tosiasiallisen taloudellisen riskin, jos se syyllistyy pakoterikkomukseen. Eli esim. Vastaanottaa rahaa pakoteenalaiselta henkilöltä. Ja miksi tämä on nyt noussut? Toki aiheesta on keskusteltukin jo pidempään, mutta pakotelain sanktioita kiristetään EU-alueella ensi kuussa. Eli tämän jälkeen sakko pakoterikkomuksesta on minimissään 850 000 euroa. Eli tämä siinä tapauksessa, jos tehdään pakoterikkomus. Tässä vielä kuvana, eli tosiaan se rahanpesulain velvoite, mikä koskee niitä isännöintitoimistoja, niin se pystytään täyttämään Housewivesilla jo nykypäivänä. Eli siellä on ne PEPpi-kyselyt sekä pakotellista seurantaa. Pakotellista seurantaa voidaan sen hallituksenkin osalta tehdä halutessaan automaationa, helpottaa huomattavasti, mutta nyt tänne automaation on tuotu saataville. Se on lisäpalvelu, jonka voi halutessaan tilata, niin myös tämä osakkaiden seuranta. Tällöin sitten niin hallituksen jäsenet kuin osakkaat ovat jatkuvassa pakotellista seurannassa, ja sitä pystytään Housewivesin kautta sitten seuraamaan. Palvelut saa käyttöön tuolta verkkokaupan kautta, ja huomioitavaa tässä on se, että se osakastarkistus edellyttää, että siellä on myös käytössä tämä hallitusten jäsenten pakotetarkastus. Näin. Mennään tuonne Housewivesin puolelle sitten katsomaan. Eli otetaan ensimmäisenä nyt tähän sitten KYKki-asioihin liittyen pieni muutos aiempaan. Eli meillä on aikaisemmin ollut täällä isännöintipuolella, kun on kohde valittu kohteen alla perustiedoissa. Täällä on ollut hallitusvälilehti. Tämä on nyt ehkä täsmennetty vähän siten, että selkenee tarkoitus. Ja täällä on nyt tämä KYK-asiakkaan tunteminen. Sinällään täällä on samat asiat, mutta nyt nämä on eroteltu omikseen. Eli aikaisemmin kaikki tiedot oli yhdessä näkymässä, mutta nyt tämä pakoteseuranta on omassa näkymässään ja alhaalta sitten löytyy tämä PEPpi-seuranta. Sitten tänne uuteen ominaisuuteen se osakaspakotellista seurantaa. Eli täällä on asiakkaan tunteminen ollut työpöydällä ja aiemmin mahdollisuutena ottaa tämä automaattinen pakote- ja sanktiollista seuranta hallitukselle, niin nyt tänne saa tosiaan tämän osakasseurannan päälle. Täältä me pystytään heti klikkaamalla näkemään, minkä yhtiöiden osalta on noussut pakote-sanktiolista epäilyjä. Ja täältä päästään myös sitten porautumaan syvemmälle siihen epäilyyn, mistä on kyse. Eli saadaan suoraan tänne ne osapuolet näkyviin. Ja voidaan täältä valita vaikka nyt sitten henkilö Campbell David ja painetaan muokkaa. Täältä päästään nyt osapuolen tietoihin vielä tarkemmin ja nähdään, missä yhtiössä hän on osakkaana. Täällä nähdään, millä pakotelistalla kyseinen henkilö on. Linkissä pääsee sitten ihan sinne pakotelistaan katsomaan. Ja täällä tehdään sitten se käsittely. Eli tarkastetaan, että onko kyseessä sama henkilö, kyllä vai ei. Ja nyt se näkyy täällä ei tarkistettu tilassa. Mutta täältä kun me valitaan, niin status sitten muuttuu myös tänne listalle. Ja nyt tämän osakastarkistuksen käyttäjille tänne tulee myös oma valikko tänne Housewivesin isännöintitoimistotasolle, tämmöinen sanktiot, pakotteet. Ja täällä me pystytään seuraamaan nyt sitten massana myös näitä asioita. Eli tänne voidaan hakea
koko massa. Voidaan valita, minkä taloyhtiön osalta halutaan hakea tietoja ja myös tiloittain. Eli halutaanko hakea vain näitä tarkastamattomia tai osumia tai vääriä osumia. Niin tätä kautta tosiaan pystyy sitten sitä raportointia tekemään. Uutena ominaisuutena, mikä tulee kaikille käyttöön, mutta liittyy osittain tähän, niin nyt jos osapuolissa meillä on yritys, niin tälle yritykselle voidaan lisätä jatkossa täällä perustiedoissa määräysvalta omistajalle. Eli tämä on ihan käytettävissä oleva ominaisuus, mutta nämä määräysvaltaomistajat myös nousevat tänne osakasseurantaan. Eli siellä tosiaan voi olla osakkaina yrityksiä, mutta siellä on sitten määräysvaltaomistajia, joita mahdollisesti on noilla sanktiolistoilla. Nämä on myös siellä sitten huomioituna. Mennään muihin aiheisiin ja ei webinaaria ilman HTJ:tä. Nyt vielä HTJ1 niin sanotusti. Eli mä oon tänne avannut jo valmiiksi, kävin noutamassa tämmöisen kohteen, eli kun tehdään siellä Housewifessa uuden yrityksen perustamista, niin meillä on tämä syöttää Y-tunnuksen, voi hakea sitten HTJ:stä nämä pohjatiedot. Nyt tänne on sitten tullut tämä linkitys mukaan. Eli mä näen tässä, mulla täällä nyt osapuolet on jo pääosin tehtynä, mutta tänne on alas, kun kelataan tämä iso taloyhtiö, niin tullut ominaisuus, että täällä voi massana lisätä nämä kaikki asukkaaksi ja kliksutella yksittäiset pois, jos ne ei ole asukkaita. Täällä on myös tämä massatoiminne osapuolten automaattinen luonti. Eli jos niitä ei vielä Housewifesta löydy, niin kuin yleensä käy, kun uutta yhtiöä tuodaan, niin ei tarvitse napsutella yksittäin näitä osapuolitietoja, vaan se osaa perustaa ne sitten näillä tiedoilla jatkossa. Tämä varmasti helpottaa uusien yhtiöiden perustamisessa. Lähdetään kohti julkaisun pääteemaa, eli uusiin massatoiminnallisuuksiin. Vasemmalta meillä löytyy jatkossa uusi valikko nimeltään vastike rescontra. Ja kun se ennen on ollut ainoastaan tuolla yhtiötasolla, niin nyt se löytyy sitten tuolla toimistotasolta, eli se on tämä massatoiminnallisuus. Mä vaihdan tänne vielä vähän yhtiöä. Ja täältä löytyy alta nyt kaksi uutta valikkoa, kohdistamattomat suoritukset sekä ennakot ja saamiset. Mennään ensin tänne kohdistumattomat suoritukset. Eli tämä hakee käyttäjätunnukselle kiinnitettyjen kohteiden osalta näkymän kaikista kohteista. Hakua pääsee täällä rajaamaan, eli siellä on kohdetta aikaväliä. Ja tähän nousee valittujen kohteiden kohdistumattomat viitesuoritukset sekä tiliotteella kohdistamattomina ja tiliöimättöminä olevat viitteettömät suoritukset. Tätä ryhmittelyä voidaan, oletuksena se tulee tämmöisenä taloyhtiöittäin, mutta se voidaan myös vaihtaa tämmöiseen listanäkymään täältä ylhäältä. Eli silloin me nähdään täältä suoraan, mitä siellä on näitä käsiteltäviä. Ja täällä näkyy nämä viitesuoritukset ja sitten tiliotteella yleensä näkyy se viesti. Ja nyt kun me avataan sitten näitä käsiteltäväksi, niin täältä päästään nyt sitten käsittelemään näitä, eli valitaan sopimukset ja nyt lähdetään hakemaan sieltä, painetaan kohdista. Ja täältä löytyy nuolinäppäin ylhäältä, eli päästään tätä kautta aina seuraavaan käsiteltävään. Ja pystytään tekemään sitten näitä kohdistuksia. Ja täältä löytyy myös valinta, eli jos se suoritus kohdistuu johonkin muualle kuin tänne isännöinnin puolelle, tämä kohdejärjestelmä pystyy myös vaihtamaan täältä. Mutta kohta kohdalta mennään noita läpi täältä, tehdään kohdistukset. Ja nyt me nähdään tässä, että nyt siellä tuleekin sitten tiliote vastaan. Ja samaan tapaan me valitaan täältä sopimus, mihin me sitten lähdetään sitä kohdistamaan. Niin, anteeksi, tässä oli vielä näin, mutta täältä kun me lähdetään tiliotteelle sitä kohdistamaan, valitaan sopimus.
niin kun kohdistetaan tähän tiettyyn sopimukseen, eli se tulee isännöintiin vastikesuorituksessa, niin täällä samalla tehdään automaattisesti tiliointi sinne vastike REST-Contran välitilille. Ja täällä vasemmalla, kun me nähdään, me ollaan käsitelty asuntoa mainioa, kun ne tulee lopulta käsitellyksi, niin tämä hyppää automaattisesti täältä sitten seuraavaan kohteeseen. Eli mennään massana, että ei ole vain taloyhtiökohtainen, vaan massana käydään sitten kaikki noi tuolta läpi. Sitten tulee tämä ennakot ja saamiset välilehti, moniyritysnäyttö. Täällä näytössä saadaan listattua valittujen kohteiden valitun vertailupäivämäärän ennakot ja saamiset sopimuskohtaisesti. Ja jos ei sitä kohdetta täällä rajata, niin se tuo kaikkien käyttäjätunnukselle listattujen kohteiden tiedot tähän. Ja tällä vain tarkistettavat valinnalla, joka on oletuksena, voidaan nostaa tähän näkyville vain ne sopimukset, joilla vertailupäivämääränä sekä saamista että ennakkosaldo. Ja me voidaan käyttää vertailupäivänä eräpäivää tai laskupäivää. Eli täältä nähdään nyt, se nostaa tosiaan vain ne, joilla sitten molempia löytyy. Me voidaan täällä näkymässä myös hakea ennakko- ja saamistilien täsmäytystä varten yksittäisen kohteen ennakot ja saamiset. Eli valitaan täältä vaikka tämä Lehtikuusen tie 19 ja rajataan yhteen kohteeseen. Ja otetaan täältä laskupäivään tuo rajaus. Ja nyt kun me poistetaan täältä tämä vain tarkastettavat ja lähdetään tekemään sitä hakua, niin nyt me saadaan täältä myös tämä PDF, jossa näytetään myös tämä yhteissumma saamis- ja ennakkosarakkeiden tiedoista. Eli nyt se hakee tämän yhtiön osalta, niin täältä saadaan nyt sitten myös nämä. Eli ihan kätevä työkalu onkin sitten seurantaan yhtiötasolla kaikkien osalta. Sitten mennään eteenpäin ja vaihdetaan tuolta hieman taloyhtiöön. Nyt vastike REST-Contran kirjanpidon tositeviennin erojen tarkistamiseen on tuotu uusia ominaisuuksia. Eli valitaan haluttu taloyhtiö, tullaan tänne talous ja sitten tositeviennit. Eli jos on muutettu laskujen, suoritusten tai kohdistusten perusteita, meillä saattaa tulla tilanne, että meillä on eri tiedot vastike REST-Contrassa kuin sitten kirjanpidossa. Eli tässä kohtaa, kun ne saldot ei täsmää, niin tämän näkymän kautta voidaan lähteä etsimään sitä syytä, miksi se siellä erottaa. Eli nyt meiltä löytyy täältä uusi nappi, eli tarkista erot. Ja nyt kun me haetaan tämä valinta päällä, se löytää tositevienneistä ne, joissa kirjanpito ja vastike REST erottaa. Eli sinne nousee tämmöisiä huomiokolmioita. Nähdään myös nämä, mitkä on lukitulla koodalla. No tästä heti pikana, kun me painetaan tuon kolmion kohdalta, klikataan, niin me nähdään täältä nyt, mistä ne erot siellä muodostuu. Mutta tarkemmin päästään, kun mennään painaan täältä muokkaa-nappia, niin täältä päästään näitä eroja nyt sitten seuraamaan. Ja täällä on nappi näytä saldot tileittäin ryhmiteltynä. Ja nyt kun me lyödään toi valinta päälle, niin nähdään heti, missä kohdin sitä erotusta siellä tulee. Täällä on myös tämmöinen asetusnäppäin, minkä takaa saadaan valintoja. Eli siellä on debit ja credit erikseen, alvit, dimensiot. Ja nyt jos valitaan tämä debit credit, niin nähdään esim. Täältä suoraan, mitä on siirtymässä täältä välitililtä sinne kirjanpidon puolelle. Ja täällä nähdään, että vaikka sinällään summa on tuolla sama, mutta se on noussut punaisella, niin siellä on nyt sitten kohdistuksissa näyttää täällä olevan eroja. Täällä on myös tämmöinen yhteenvetonappi, eli tämä tulostaa PDF:n nyt
juuri tästä näkymästä näillä rajausehdoilla. Sitten pysytään täällä talouden puolella, mutta mennään tuonne massapalautukseen, eli jatkossa massapalautuksen listalle saadaan näkyviin sopimuksen saanto. Taas yhtiön vaihto. Eli nyt ollaan täällä taloyhtiö, talous ja sitten täältä tullaan tänne maksumuistutuksesta. Laskutukseen. Ja nyt sitten täällä on tämä massapalautusominaisuus, niin jatkossa, katsotaan, oliko meillä nyt oikein, tehdään vähän rajausta vielä, saadaan enemmän lopputuloksia, eli jatkossa meillä nousee tänne sopimuskohtainen saldo näkyviin, ja tässä me nähdään punaisella ne, joilla on saamista. Täällä on myös mahdollista rajata täällä listauksessa palautettaviksi vain ne sopimukset, joilla ei ole erääntyneitä, eli täältä klikkaamalla, sekä vain ne, joita löytyy palautustili. Eli täältä nyt saadaan tosiaan saldo näkyviin, nähdään missä on saamisia ja pystytään se rajaamaan erääntyneen saldon ja palautustilin mukaan. Sitten mennään katsomaan, tullut vähän päivitystä. Eli aiemmassa webinaarissa esitelty ominaisuus, tämä massamaksumuistutukset, niin tänne on tullut nyt sitten uusia ominaisuuksia. Ja täältä jatkossa on nyt sitten kohdekohtainen erittely ja virheilmoitukset. Eli rajataan tuonne nyt maaliskuun loppuun asti. Saadaan nämä muistutettavat, eli tämä on nyt sitten se massa, missä näkyy kaikkien kohteiden osalta muistutettavat. Niin tänne on tullut nyt lisäkehityksenä, kun me valitaan tuosta jatka ja lähdetään tekemään niitä maksumuistutuksia. Niin me saadaan nyt jatkossa tämmöinen kohdekohtainen erittely, jossa nähdään huomioitavat asiat. Ja tätä kautta me voidaan myös sitten halutessamme vaikka poistaa listalta niitä, joita ei haluta tässä vaiheessa vielä lähettää. Eli poistetaan tältä X:stä tai sitten otetaan uudestaan tänne listalle näky. Eli selkeyttää nyt tosiaan sitä, kun massana tehdään maksumuistutuksia, niin päästään täältä seuraamaan ja katsomaan, että lähteekö ne sitten, onko siellä kaikki tiedot paikalla. Sitten laskuttaja-ilmoituksen puolelle, eli mennään tänne pankkinäkymään ja täältä löytyy laskuttaja-ilmoitukset. Eli aiemmin nämä on lähetetty aina sen finanssialan laskuttaja-ilmoituspohjalla, mutta jatkossa laskuttaja-ilmoitukset pystyy tekemään suoraan täältä Housewisesin käyttöliittymästä. Täältä löytyy ilmoitustyypit, uusi, muutos, poisto. Oletuksena valitsee kaikki pankit, mutta näitä voi täältä sitten halutessaan muokkailla. Nämä tähdellä merkityt on pakollisia ja täällä on aina tämmöinen i-infokenttä, mikä kertoo vähän enemmän, mitä siihen kenttään pitää laittaa. Mutta hyvin pitkälle Housewise täydentää nämä kaikki tänne automaattisesti, eli jää se käsin naksuttelu sieltä sitten pois. Toki tiedot kannattaa aina tarkastaa, kun näitä mennään läpi, mutta lopussa meillä sitten löytyy tuolta tuo lähetä laskuttaja-ilmoitus. Tässä oli tänään liittymästä esiteltävät asiat. Ja kuten alkuun mainittiin, niin vielä on uusia julkaisuja tänä vuonna tulossa. Eli tosiaan huomenna on nyt sitten nämä Capella-julkaisun ominaisuudet käytössä ja löytyy käyttöohjeineen sitten tuolta pääsivulta. Mennään kohti kesää ja Vega-julkaisua. Siellä tullaan keskittymään isännöinnin arkeen ja isona uutena toi HTJ2.
Tämä HTJ2, luonnollisesti sitä työtä on tehty jo ja sitä tehdään jatkuvasti tuolla taustalla. Tämä on meilläkin jatkuva prosessi, mutta se iso julkaisu tulee sitten tuolla. Ja HTJ2 osalta tullaan myös pitämään oma webinaari, eli ei pelkästään tämä minun pintapuolinen esittely, vaan tullaan käymään oikeasti läpi sitten näitä uusia ominaisuuksia, miten näitä HTJ2-asioita siellä Housewivesin kautta käsitellään. Loppuvuoteen syksyllä meillä on teemana budjetointi, myynti, reskis ja sitten loppuvuodesta toi tilinpäätös ja pankki. Kiitos kaikille osallistumisesta ja ainakin täällä suunnalla ollaan hyvin aurinkoisella kelillä, joten aurinkoista päivää ja kesän odotusta. Kiitos.